sitten. Eka ulos. Mattila Hannu, mä tiesin. Eka mun Joka voi lähteä. Eka ulos, mutta pysyy tiellä. Vekslaa, kolmatta, neljättä kertaa. Tää live-juonto. Vanha paikka, 91 vuoden paikka. Hannu Mattila ja pieni Aja vaan. Yes. Aina paino, pääsee takaisin, kato. Ei vitsi. Miksi se menee tuolta takaa? Siihen. Nousuu. Se on vielä jälkeen. Ei siinä kai kuohtuu kaiken. Joo. Näitä lisää vaan. No niinpä. Veti tohon. Kato pieni jäljet. Kolemaisen Joonasta tulee. Nyt uudestaan. Kohti alkaa levää polvi. Yes! Olen Pekka ihan kokonaan pois, kun tää tuli pikkusen eri linjalla ulos. Vierestä. Tuota poluun. Ei vei kun polvuun. Mihin jää? Yksi varoittamaa. Hyvin tulee. Pojat toimii hienosti. Ai. Vetää uudestaan. Ei, tule! Ei kaatunut vielä. Nyt oli lähellä. Se oli siinä ja Aatti. siinä. No niin. Ei kaatunut kumminkaan. Ja sitten Kirvesmäki, silloin vauhti hyytynyt kyllä viime aikoina. Nyt se sammuu vielä. On se. Ehtii alta pois ennen kuin Kirvesmäki tulee. Varoittajat pois vaan, kyllä ei oo mitään hätää. Monta kertaa sammutus. Niin, no se on. Joo. Niin nyt vaan väki. Ollaan, että se on aika lailla. Joo. No niin, varoitus pois. Yes. Haukitaan. Ihan mennä. Paavila. Elä sä messiin. Suotta pysähty. Nyt onkin pojilla vähän Suotta pysähty. Joo. Nyt onkin pojilla vähän Tässä töitä. menee hetki. Vitsi kun Kangasaho tulee ja sitten Mäkelän kanssa. Ja me lökään jo siihen malliin heti toista kuukautta. Ei mitään varoitusta, eihän toi nyt saatana. Tällä jätkämäärällä kyllä lähe! No, voissa pistää vaihteen päälle ja naavittaa teitä ehkä. Mitä se jäi siihen? En mäkään kyllä täältä lähden. Kopteri. Joo, kopteri nostaa. Yökaistassa on vettä. En mäkään täältä lähden. Älä vähän huono. Siellä on vettä. Tässä on ihan raammikkaamia miehiä vähän sen. Niin, ja kyllä Pitääkö sen tosta ojaa yli? Joo, kato, Ei tarvii varoitusta. niin sittenhän se... Ei Niin, joo, tarvii sitten on hyvä vetää varoitusta. loput Pois siinä. vaan. laskee trailerille suoraan. Kohta tulee Hei, seuraava. tulee seuraavaksi. Siellä on varoittaja päällä. Miten ne... Ei mitään varoitusta. Ja se tulee suoraan. Ei. Kyllä. Oi vitsi sentään. Olis mennyt. Hän meni Sastamalassa peräedellä ojaan sinne. Siellä Vitasella. On sinne vetänyt. Konepeltiä myöten tuolla hangessa. Ja pappa painaa. Mäkelän siellä kaikki Lapiokin. tulee seuraavana. Niin. Ei, ja varoitus on vielä. Varoitus taas tulee autossa. Tässä meitä hyviä ulosajoja. Olis mennyt ihan sata varmasti. Varoittaja sai vähän lunta päälle. Siitä ulos tultu muuten, niin olisi. Kato, kyllä lähtee. Kone käymään ja Käyntiin ja menoksi. Koskejärvi tulee nyt seuraavana. Ei se käy enää. Kyllä se on. Mappo käymään. Näin on.
Pojat vetää maaliin. Tekää maaliin asti. Ahti veti penkkaan ja äsken nyt Paavilainen veti suoraksi peltoon täysillä ja se nyt ainakin... Nyt. Ai sekö se teemme sen? Niin. Arvaa. Tässä ainakin. Nyt. Älä koita siitä. Sitten kuitenkin valmis ura, niin kyllähän tää pääsee. Ei, nyt on tosi pitkä aika.